vuotena kasvatettu vai miten sä oot aloittaa? Milloin tää sulla on ollut viljelyssä tämä? Ei oo ollenkaan asiaa, haistaa siellä, niin nää on lammilla kasvaneita. Joo, joo, kyllä, kyllä. Kylmään asia, mutta se jäi. Joo. Siinä alkaa sitten se litistyshomma. Niin, aika paljon siinä. Kun meillä vanha saapusauna lämmitettiin niille Vilmarille joka ilta. Siihen aikaan meidän elokuvakoneet niin oli ihan erilaisia. Niin, ne on suuria laitteita. Oli suuria laitteita. Sitten ei ollut semmoisia kuin nyt. Ne meni pitkin semmoisia mahdottomia 50-100 metriä semmoisia mahdottomia johtoja näistä toisesta sieltä. Ne toi virran sinne ja... Ei, ne oli ihan mahdottomia vehkeitä oli. No siellä kesäaikaahan ne niitä kuvasti. Kesällä niin. Joo. No sitten, mitä Vilmi-juttuja. Kun mä tiedän, kenen tekemässä oli se suviyötä. Ihmisiä suviyössä. Ja tuossa Ilmoilassa se on kuvattu. Ja siitä kun... Ne sai sen kuvan valmiiksi. Ne lähti Aulankolle juhliin. Ja silloinhan se meni se Suomen korrepi näytteli se Sirkka Sari sinne Aulankon piippuun. Tappui itsensä. Ai jaa, siellä on semmoinenkin tapahtuma on käynyt. Joo. Kaikkia tapahtuu niin. Silloin lähti siitä juhliin, enkä mä en tiedä mitä se hermostui se likka. Ja... Olisiko sitä joku vähän... Pettän, ei tiedä, että kumminkin. Siinäkin tapahtui sillä lailla. Ja siellä ne oli kumminkin kaksi kesää siellä Rukkolassa ne Vilmarit. Joo, niin se on tästä pienen matkan päässä. Pienen matkan päästä tältä paikalta se. Kartana on tuossa nyt aika lähellä. Niin toi on lähellä, mutta se missä mun vanhassa korossa siellä Rukkolassa, kun Hauhon kirkolta taas mennään pikkusen Lahteen päin, käydetään vasemmalle. Niin. Tuo järven toisella rannalla. Joo, joo. Siellä oli se iso Räväsmäen talo ja sitten sieltähän se oli se siinä elokuvassa näissä kun siinä se Taunu Suuri tulee sieltä näissä kun se käy siellä opettajan vieressä. Niin, niin. Ja tuossa se koulu näissä kun on. Ja tuossa tuo Alvettulan koulu on se koulu. Niin, siinä on viitta toiselle puolelle Alvettula. Niin. Se on siellä on ne paikat. Siinä se koulu on se koulu näissä kun se hyppää sieltä. Sieltä sinne lumihankkeen, sieltä kun ne menee näin ne... Niin, niin. Niin se on se koulu näin. Joo, joo. Niin se lähteekö se ikkunasta vai mistä se siinä karkuun? Ikkunasta karkuun näin. Joo, joo. Ja kun näkyy ne suksilla olut, kun ne lähti sieltä Räväsmäestä ja... Mutta, siis tämähän ilmattiin talvella silloin. Joo. Oli lunta paljon, kun se hyppäsi sieltä ikkuna. Sä oot ollut jotain 9-vuotias, kun sä sanot, että sä oot Taunopalo silloin nähnyt. Mä olin 7-vuotias silloin. 7-vuotias. Niin kun meillä rannassa sitä niskavarjon naisia vilmattiin. Oliko siinä teidän vene kanssa sitten? Oli meidän uusi puuvene. Se oli hieno siihen aikaan, kun siinä oli yläpuoli maalattu vihreäksi nää sitä veneestä. Ja kun meillä oli silloin aina Helsingin sähön pääjohtaja Päriholmi oli meillä aina kesällä täyshoidossa, se perhe. Ja sille täytyy olla, se oli kova kalamies, sille täytyy olla hyvät veneet, kaikki uudet näissä. Ja... Aivan, joo. Ja onko teillä rajattu maat tuohon, vai se on se vanhassa paikassa, niin siellä oli tuota se järvi?
siellä, niin. Niin, joo, joo. Siellä. Tämä on niin kuin, mikäs historia se nyt alkaa, kun te sanotte, että tämä on ostettu tuota, että tämä paikan nimi oli silleen, että kun se tuli ostettu. Tämä Huhdanpohja, sitten minkä mä ostin, 66 muutettiin tänne. 66 talvella ostin tänne. Vuolijoen kartanon siirtolaistiloja. Kyllä, kyllä. Ja silloin vielä se oli niin kuin tämä kartano jollain lailla toiminnassa. Silloin oli juu toiminnassa. Joo, joo. Ja siinä niin. Teki kai 7 siirtolastilasta kartanon maista, mutta kyllä siinä suurin osa melkein kuokki peltonsa. Niin, että niin ne sai vaan maapalasen ja sitten rupesivat niin, siitä raivaamaan. On suurin osa kuokittu. Niin, että se on tähän tuota. Tasaisia maita niin. Ja. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Semmoisia ne on vanhat jutut. Kyllä, kyllä. Mielenkiintoisiahan niitä on kuullut. Niin on. Ja vielä se Niskavuori nimi, se niin kuin kovenisi vaan kaiken aikaa. Niin, siellä on tienviitta tuolla. Sitä onkaan niitä missään muualla tiesuussa, että Niskavuoren tie kuin täällä, mikä teillä on. Ei ole niin. Se nimi kaiken aikaa se niin kuin kovenee vaan. Niin kuin joku nimi lauhtuu näissä. No niin, kyllä sillä oma historia se on. Niin on. Vei semmoisia nauhoja teki. Ja tuossa miekassa ne näette, niin ne kaikki, niitä on 5-6 niitä nauhoja justi sen Niskavuoresta. Joo. Kaikkihan ne siinä näytteli läpi nuo Pauhon kesäteatteri niitä. Niin, kyllä, kyllä. Mutta silloin aikoinaan niin tuota Taunopalonkin näitte siellä. Juu. Ihan joo, kyllä. Joo. Mutta siihen aikaan oli mahdottoman hurjia ne näyttelijätkin, kun ne siinä. Kun se savu sanoi, että täytyy lämmittää aina niitä. Niin, se oli illaksi laitettu valmiiksi. Että niin. Se lämmitettiin ainakin, näin se maksoi, mutta näin oli juoluksissakin. Ne oli aika humorin, niin oli semmoinen kuorma-autokin niillä sitten. Ja mä muistan, kun siitä suoraan ne meni sinne kortteripaikkaan, sinne Revasmäkeen. Siinä oli semmoinen pari sataa metriä kumminkin, oli semmoinen ruismaa, kun ne veti sen ruismaa läpitte vaan. Kenestä kierrosta tekee sieltä sellaista 1,5 kilometriä? Siitä vaan ruusimaa läpi teille paineli. Rissaimmasta hummeritaulua. Se oli kovaa hommaa siihen aikaan. Sen teki mulle yksi ruotsalainen mies on huomassa eläkkeellä. Joo, siinä on hieno. Mutta se mies kai kotos on valossa, että Ruotsissa on elämässä ollut Suomen eläkepäivillä. Se oli semmoinen pieni vannessa, kun sieltä teki. Joo.